Morjesta kaikki painifanit siellä YouTubessa. Minä olen The Gritski ja tänään matkustamme vuoteen 2000 ja todella lämpöisiä kesäisiin tunnelmiin. SummerSlam 2000 on siis kyseessä, joten hiukan lämpöä tänne Suomen talvisiin maisemiin. SummerSlam kuuluu viiden ison PPV-ryhmittämän tuohon aikaan, johon siis kuuluu WrestleMania, King of the Ring, Survivor Series ja Royal Rumble ja tietysti sitten tämän kesän. VVN kesän isoin tapahtuma SummerSlam, se oli niinku tavallaan ja on edelleenkin VVN niin sanotusti kesän WrestleMania, joka yleensä tuottaa isoja jippoja ja kikkoja ja juttuja juonikuvioihin. Monina vuosina nähdään ehkä yksi isoimpia mestaruusvaihdoksia, uusien painijoiden nousemista, main eventtiä ja sun muita, eli tämä on yleensä todella mielenkiintoinen tapahtuma kesällä. Tämän vuoden SummerSlamin, 2000 vuoden SummerSlamin kortissa on 10 ottelua, mikä vähän pistää miettimään, koska se 10 ottelua on aika paljon ja millä me saadaan kaikille niille otteluille se tarpeellinen aika, mitä me halutaan nähdä, niin se on varmasti kortilla. Varmasti tulemme näkemään muutaman sellaisen ottelun, mikä olisi mun mielestä kaivannut vähän enemmän aikaa. Ja ehkä myöskin sellaisia otteluita, mitä ei olisi tarvinnut koko PPV:ssä edes käydäkään. Mutta erittäin lämpöisenä käynyt yleisö, niin kuin yleensäkin Attitude-eralla, se on loistava asia ja se auttaa paljon tapahtumiin. JR ja Jerry the King Lawler selostamossa ja openerina Raihty Sensor vastaan Tukul ja Rikissi. Mikä on Raihty Sensor? Eli RTC. RTC, niin kuin me suomalaiset sanotaan, RTC, on sellainen ryhmittymä, johon kuuluu Steven Richards, ei Steve Richards, mutta hän on nyt tässä ryhmittymässä uusi nimikä Steven Richards, Bull Buchanan, mitä hän tekee tuolla. Mä jo jossakin vaiheessa, muistaakseni King of the Ringissä sanoin, että mä en enää ikinä halua Bull Buchanania nähdä, mutta näköjään sitten taas näen sen. Ja sitten Godfather, joka on tässä ryhmityössä Goodfather, johtuen juurikin siitä, että siis Right to the Sensorin ideologia on poistaa VVN tästä attituden erästä kaikki väkivalta, alastomuus, sellaiset seksuaaliset viittaukset ja sun muut, mitkä oli todella niin kuin tärkeitä asioita tuossa attituden erässä, niin tämä oli niin kuin varma, siis helkkarin varma, hiitinko. Siis tämähän saa aivan järkyttävää buuausta ja paskaa niskaansa koko tää ryhmittyvä. Kuunnelkaa sitä entraisen musiikkia. Se on siis sellaista tööttäystä, että varmana menee tärykalvo puhki ja tietää, että no niin, nyt sieltä tulee taas tuo paskaryhmittymä, joka pilaa koko tapahtuma. Eli siis erittäin loistava gimmick ja tää on myöskin pientä vinoilua sellaiselle hihhuliryhmittymälle kuin Parents Television Councilille, joka on siis sellainen ryhmittymä tuolla Amerikoissa, joka niinku vastustaa niinku ohjelmien aikana tapahtuu näitä väkivaltoja. Siellä on South Park joutunut monta kertaa näiden listalle ja nyt myöskin WWE SmackDown oli siinä aikaan joutunut näiden syyniin, koska se tuli kuitenkin prime time aikaan ja sitten siellä näytettiin niiden mielestä liikaa väkivaltaa ja alastomuutta. Niin WWE vekkuu sen ehkä niinku tällä omalla ryhmittymällä vinoili tuolle Parents Television Councilille. Mutta tosiaan omasta mielestäni todella viihdyttävää stable ja erittäin, no siis entraisen musiikki on jotakin ihan järkyttävää, mutta se on oikeastaan sopii juuri tolle ryhmälle. Too Cool ja Rikishi kohtaiset siis Right to Sensori ja kyllähän tällä taustansa oli se, että Right to Sensori ei tykännyt siitä, että Rikishi antelee siellä stinkfaceja toisillensa, niin se on. Se on liikaa Raihty Sensori, se kun pitää poistaa televisiossa, sellaista ei saa nähdä, se on liian brutaalia, liian rumaa, kuka nyt haluaisi toisen ahteria nenäänsä. Joten sen takia tämä ottelu laitettiin pystyyn kahden niin kuin tällaisen ryhmittymän välille. Vähän siis openeriksi ihan kiva SummerSlam, openeriksi yleensä saatiin tällä lämpöiseksi, mutta kun sitä ottelua muistelee, siitä ei nyt lopulta kovin paljon jää mieleen. Sen mä voin sanoa, että tuosta Raihty Sensorin ryhmästä, niin Steven Richards on ehdottomasti heidän paras painija.
entinen tosiaan Steve Richards on siis entinen ECW-painija myöskin ja aika hyvin pärjäs siinä ottelussa. Paul Buchanankin nyt on onneksi se tuossa ryhmittymässä jää niinku tonne taka-alalle, ettei sitä tarvitse niinku koko ajan miettiä, että mitä sviidua tuo tuolla tekee. Nyt on kyllä edelleen mun naura täältä Godfatherista tuli Goodfather. Oi, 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 oi. Mutta ottelu, tää oli sellainen, miten sanotaan, mäkihyppy, terveen pikkunätti hyppy. Ihan sellainen niinku hauska komedia arvoltaan hyvä, mutta ei tän painilliselta tasolta mikään kaikista järeintä tykistä todellakaan ollut. Ihan kohtuullinen avaus PPV, mutta on niitä tosiaankin nyt paljon parempiakin nähty. 2,5 tähteä. Ja overiutta saatiin kohotettua tälle sensurointiporukalle, kun Steven Richards veti superkikillä Scotty Tyhottia nassuhun ja näin saatiin Right to Censor voittajaksi. Next! Ja seuraavana sitten DX:n viimeiset mohikaanit Road Dogg vastaan X-Pac ja tämän tosiaan ottivat nyt yhteen SummerSlamissa ja alun perin näiden kavereiden niinku tavallaan ne on molemmat täysiä hiilejä edelleen. Mutta alun perin tässä niinku heille välilleen tuli sellaista kilpailullista viettiä joukkueena ja se oli sellaista ystävällistä, mutta se myöskin siihen tuli erilaisia vivahteita myöskin tällaisia vähän yhdessä vaiheessa X-Pac vähän suutahti, tai Road Dogg ja X-Pac tosiaan suutahtivat toiselle ja lopulta X-Pac pukkasi Road Doggin tuosta apronilta suoraan pöydän lävitse ja nämä on vähän tällaisia, mutta ystävyysrako oli. Kahden hiilin välinen ottelu tosiaan SummerSlamissa, jossa kyllä nyt mä, tuo Road Dogg oli niin selvä face yleisön suosikki. Oikeastaan Road Dogg on, vaikka se on hiili, niin kyllä se hyvin pitkälti myöskin on edelleen tuon yleisön suosikki. Ja sellainen 5 minuutin rykäisy tässä nähtiin. Samalla lailla voisi sanoa niin kuin tuosta avausottelusta. Tämäkin oli sellainen ihan mukava, mukiin menevä ottelu, mutta ei sen kummempia. Ei mitään tajunnan räjäyttävää todellakaan. Ihan kivaa painia siihen asti, mitä sitä riitti. Ja ottelun lopetus oli ihan sopiva sellainen low blow X-Pacilta, niin kuin kunnon dirty taxi-taktiikoihin kuuluu. Ja lopulta X-Factori perille ja 1-2-3. Näin X-Pac nousi ottelun voittajaksi. Ottelun jälkimainingit oli myöskin ihan ne sopivat kuvio siinä. Sitten Road Dogg antoi oikein kunnolle niin sanotusti koiran kätassustaan, että siinä sitten X-Pac pääsi maistamaan Road Doggin pump handle slamia. Mä oikein kunnolla, että ja sakitti tuli päälle, niin kyllä yleisö oli lämpöisenä. Mutta ei niin. Ihan mukava, mutta ei tää noussut mitenkään niinku spektaakkelimaiseksi. En mä nyt tälle oikein sen erikoisempi arvosana. Ihan samalla lailla 2,5 tähteä tähän tuloa, että mä nähnyt, että siltä sen paljon huonompaa kuin tuossa avausottelussa, mutta en mä nyt kyllä tässä nähnyt kyllä yhtään paljon sen parempaakaan. Joten kahden ensimmäisen ottelun perusteella niin jotenkin vähän lähdettiin sellainen laahaten matkahan tämä SummerSlam, vaikka ihan kivalta tämä on tuntunut, mutta silti sellainen pieni laahaava lento on nyt ollut. Tulee vahvasti mieleen WrestleManian aloitus, joka oli kans, mutta se oli kyllä vielä laahaavampi. No, sitten WWE Intercontinental Championship tuli linjalle erittäin erikoisessa ottelumuodossa. Niin Mixed Tag Team ottelu Val Venis, Mester Intercontinental Champion, niin nämä hänen valettinsa Trish Stratus vastaan Eddie Guerrero ja Shayna. Ja jos Eddie Guerrero voittaa Val Venisen tai Trish Stratuksen, hänestä tulee Intercontinental Champion. Jos Shayna voittaa Val Venisen tai Trish Stratuksen, Shaynasta tulee Intercontinental Champion. Erittäin mielenkiintoinen ottelu muoto. Vähän epäilyttää, että miten tää oikein voisi toimia. Shayna nyt on, se on edelleen. Shayna on niinku ihan ok hyvä painimaan siellä kehässä.
välillä vaan tuntuu jotenkin siltä, että se on vähän ollut sellaista laiskan puolesta ja kehässä, mutta nyt tässä ottelussa mielestäni Shine näytti niitä parhaimpia ominaisuuksia ja pärjäsi ihan hyvin siellä kehässä. Eddie Guerrero ja Shinella niin tosiaan oli kauneja Valviinista kohtaan jo King of the Ring PPVstä lähtien ja tässä sitä nyt oltiin sitten ja Tristratus hieman vielä erään niin sanotusti vihreä kehässä, mutta selvästi tämänhetkisen naisten divarin parhaimmistoa jo. Se kertoo todella paljon siitä, minkälainen WWE:n naisten divari oli 2000-luvun alussa. Se oli oikeasti kaamea. Ja siitä tulee lisää vielä, kun päästään enempää sitä tätä nostalgiakatsausta. Eli kerran Val Viiniksen painiminen, se oli sitä oikein hyvä perushyvää painimista, ei siinä muottimista ja viiriarvoltaan ottelu oli ihan kyllä sellainen niin kuin semi-mukava. Mun mielestä tämä pikkuisen oli parempi kuin kaksi edellistä ottelua sellaisella mukavalla lisämausteella ja pienellä twistillä, niin että me saatiin jälleen kerran, ties kuinka monennen kerran, Intercontinental Championship vaihtoi omistaja 2000 vuoden puolella ja jälleen meillä oli nainen Intercontinental Champion, kun Shaina nousi mestariksi. Ja Shaina veti siinä Military Press Slamilla Tristratuksen kanveesiin ja selätti Stratuksen ja näin Shainasta nousi mestari ja näin Eddie Guerrero mä siitä on Kukkulan kuningatar Intercontinental kuvioissa. Ja kyllähän sen ottelun jälkeiset tapahtumat kuvailivat siitä, että taisi Val Viiniksen ja Tristratuksen yhteinen yhteistyö saada aikamoisen loven. Tämä oli edelleen, yleisö on, näin on, mä oon erittäin kiitollinen tässä vaiheessa, yleisö on ollut hyvin mukana tapahtumassa. Siitä isot plussat. Ja kyllä tämä nousoo siihen juuri ja juuri ehkä siihen kolmeen tähteen. Mä en nyt tiedä. Mun mielestä oli pikkusen parempi kuin nuo kaksi ensimmäistä, mutta kun se on vaan niin, se on niin hitusen, että anna mä silti 2,5 tähteen. Mä olisi voinut vieläkin parempi. Pikkusen enemmän niinku ehkä olisi pitänyt miehille antaa sitä tilaa sinne taisteluun laittaa, niin olisi voinut vähän nousta paremmaksi tämä ottelu. Mutta edelleen tällainen ihan kiva. Vähän sellainen tuntuu, että onko tää nyt täällä koko tapahtumassa tästä ihan kiva, mutta ei mikään sellainen tajunnan räjäyttävä. Ja sitten, ehkä yksi kortin mielenkiintoisimmista otteluista sinänsä niinku taustoilta ja sen nähtiin seuraavaksi, kun Jerry the King Lawler vastaan Taz kohtaavat nyt SummerSlamissa ja Jerry the King Lawler ottelee nyt pay-per-viewssä sitten 97 vuoden ja ensimmäistä kertaa, jos minä oikein nyt olen faktoja, tilastoja ja kaikkia mahdollisia tutkinut, niin ensimmäistä kertaa feissinä kehässä. Ja vastassa on tämä mielipuoli Maniac tuhoajama siinä Taz, joka on siis vaan yksinkertaisesti hyökkäillyt kaikkien feissien kimppuun missä vaan, milloin vaan. Josta sitten JR ei tykännyt ja hän JR sitten siitä vähän tietysti mainitsi selostuksissa ja tässä nyt tietenkin kuuli nämä jossakin vaiheessa sitten lopulta. Tässä sitten tuli ja haukkuu JR ja yritti saada häntä suuttumaan ja läpsäisemään. Kerran se onnistuikin, että JR läpsäisi, mutta sitten lopulta King otti ohjat käsinsä ja tästä saatiin kyllä erittäin brutaalin näköinen feuri tähän SummerSlamiin. Jossakin vaiheessa Taz oli kidnappannut JR:n, Jerry the King Lawlerin auto, ja hän pakkasi Jerryn auton paskaksi pesäpalomailla ja JR siellä sisällä ja sai sitten aika vakavan keifapesilmävamman. Ja sen takia hän vasta nyt tässä SummerSlamissa oli selostamassa. Ja näin kovilla taustoilla tämä ottelu, niin kuin oikeastaan tämä, mitä tämä otteluhan ei kestänyt paljon mitään. Mutta näin kova tausta ja tämä ottelu kaikkinensa, siis Taz veti aivan hillittömän hyvin oman roolinsa tuollaisena erittäin mulkkuna äijänä.
Siis mä, siis aivan käsittämättömän loistava suoritus Dashilta. Myös Cherin oma roolisuoritus kyllä oli hyvä, ja tässä nähtiin sellainen, nähtiin Dashilta Sentoni tuolta kulmauksesta, joka meni ohi, ja sitten nähtiin Pile Driver, jonka hienosti Dash kyllä suoraan sanoen nousellasi aivan totaalisesti. Siinä ei kyllä se myymistä ei ollut paljon mitään, mutta tuota, se kuului luultavasti tähän ottelun luonteeseen. Ja kyllä se ottelun lopetus oli kyllä, se oli kyllä rajun näköinen. Jopa varmaan meni jopa liian rajuksi, mitä alun perin ajattelin. JR tuli ja paukautti lasipullolla tai jollakin sellaisella tässiä kallohon. Samalla kun täs piti täs missio, niin se JR:n selostujakumppanin Cheriä. Ja nyt siitä sen avulla sitten Cheri pääsi selättämään tässin. Näin saatiin tälle kuviolle onnellinen päätös tässä. Ja kyllähän tämän ottelun tarina oli tässä erittäin vahvassa osassa, ja minä tykkäsin tästä helkkarin paljon tästä niin kuin tarinallisesta puolesta, vaikka painollisesti tämä jäi aika mitättömäksi. Että vaikka nyt annan vain 2 tähteä, varmaan oli illan heikoin suoritus painollisesti, mutta kyllähän tämä niin kuin tarinallisesti ja tunnelmallisesti jätti kyllä todella positiiviset fiilarit. Oikein. Näin tällaisia juttuja pitää, jos halutaan tällaisia kunnon hyvissä ja pahistaisteluja tehdä, niin tässä oli oikein hyvä esimerkki siitä. Näin, ja seuraavaksi SummerSlamissa mentiin kohti Hardcore Championship-ottelua, jossa on tapahtunut kaikenlaista sitten siinä välissä taas, kun viimeksi Hardcore Championship oli PPV-tasolla King of the Ringissä. Ja tällä hetkellä mestarina on Shane McMahon, Boy Wonder, Vince McMahonin Grapefruitsien tuotanto. Nyt tuli kyllä aika pahasti sanottu. Grapefruitsien tuotanto. Tässä kohtaa nyt että pitäisi varmaan soida se raihtuisensorin musiikki ja tulla se sellainen, niin kuin tiedättekö, sellainen kieltomerkki tuohon päälle, että ei Kripski näin, ei näin. Mitä menit sanomaan? Shane McMahon Hardcore Championina ja vastassa Steve Blackman, joka on siis varmaan, en tiedä kuinka monessa pushi-yritys tämä on Steve Blackmanille. Tällä kertaa Shane McMahonin kustannuksella. Tämä oli kyllä taas niinku, siis ottelunahan tämä oli ihan niinku ihan hyvä hardcore rymistely, mutta edelleen mä en näe Steve Blackmanissa oikeastaan mitään muuta, että ihan mukava hyvä painija, mutta erittäin karismaatiton kaveri kuitenkin lopulta, joka sitten kyllä esti kyllä Steve Blackmanin nousemista korkeammalle kuvioissa koskaan WWE:ssä. Eli Shane McMahon Hardcore Champion, ja tämä johtuu ihan vain siitä, että Mick Foley kyllästyi totaalisesti Shanein metkuihin tuolla koko ajan sekaantumassa toisiin otteluihin, tällä lopulta Mick Foley rankaisi sitten Shanea pistämällä sen ottelemaan Steve Blackmania vastaan tuolla Hardcore Championshipissa, ja sen sitten Shane McMahon voittikin sitten yllättäen monien vaiheiden jälkeen. Ja uusinta ottelu sitten nähtiin SummerSlamissa, ja Shane yritti päästä eroon Hardcore Championshipista antamalla Edgen tai Christianin selättää hänet ennen tätä ottelua, mutta Mick Foley pisti 2-4-7 säännön roskakorhi ja poltti sen tuhkaksi, ja näin ollen sitten tämä ottelu käytiin. Ihan ok, mukava hardcore-rymistely, jossa oli myöskin hyvin vahvasti tarina osaltaan. Shane McMahon aika pitkälti oli siinä pelkurikissan roolissa, ja Blackman sitten näytti näitä hardcore-puoliaan. Shane McMahon otti oikeastaan koko ottelun ajan hyvin pitkälti tätä ottavana osapuolena kaikissa liikkeissä, mutta kyllä siellä myöskin Blackman sai osansa. Tämä oli sellainen mukava hardcore-rymistely. Tämä oli ihan sellainen kivan TV-ottelun tuntunut, mutta se takia, minkä takia tämä oli PPV-ottelussa, niin se lopetus oli kyllä sitten jotain niin holy shittiä kuin olla ja voi. Shane McMahon tippui korkealta sellaiselta rakennelman päältä suoraan alas
niinku roskasäkki konsanaan. Onneksi se maasta, minkä se tiputti itsensä, niin se oli kimmikoitu. Voin muuten sanoa, että jos ei se ollut, niin luultavasti seiniä ei olisi enää olemassakaan. Oli nimittäin niin korkealta tippuminen, kannattaa ehdottomasti katsoa. Se lopetus oli niin kuin tämän ottelun ehkä se isoin suola, minkä tähän sitten koko ottelu niin kuin tavallaan rakentui, ja kyllähän se näyttävän näköinen oli. Sellainen 3 tähden ottelu tämä nyt oli mielestäni, niin kuin pystyy ansaitsemaan 3 tähteä. Ja näin Steve Blackmanista tuli Hardcore Champion. Mutta tähän mennessä, kun miettii näitä tätä tapahtumaa, niin edelleen ollaan menty aika laahaavasti eteenpäin, mutta nyt kun päästään tähän loppupuolelle, niin nyt vasta nämä isot ottelut on alkamassa. Joten luultavaa on ja toivottavaa on, että sieltä vielä sellaisia räjähdyksiä tapahtuu. Ja ensimmäinen hyvän räjähdyksen paikka olikin tämän jälkeen, kun Chris Jericho vastaan Chris Benoit jälleen kerran, tällä kertaa ottelumuotoinen 2 out 3 falls match. Ja kyllähän tämä oli niinku oikeastaan se luultavasti viimeinen ottelu tässä feudissa. Oikeastaan koko kevään ajan tämä feudi on ollut käynnissä, ja viimeinen pisara sitten lopulta tuli tässä ennen SummerSlamia, kun miehet pilasivat toistensa mahdollisuuksia WWE-mestaruuteen, ja sitten oltiin kurkuissa kiinni Backstagella. Kyllä jumalauta, sitä taistelua oli niin paljon, kunnes Mick Foley komissaarion ja pisti miehille ottelun pystyyn SummerSlamiin, ja erittäin intensiivinen feuri takana, missä Jericho mokrkkasi Benoita Titantronin kautta. Sieltä pistettiin Benoitin päätä milloin aasin vartaloon, milloin mihinkäkin vartaloon, jäniksen vartaloon, mihinkä tahansa. Se oli sellaista niin kuin hienoa morkkaamista, ja kyllähän tässä nyt taas oli ainekset sille, että tästä voidaan saada aikahan yksi vuoden ottelukandidaatti. Ja mun täytyy nyt sanoa, että kyllä tässä ottelussa eniten näkyy se, että minkä takia joskus ottelulle pitäisi saada enemmän aikaa. Ja tässä ottelun muodossa aikaa olisi pitänyt olla hieman enemmän. Niin nyt kun tähän ottelumuotoon 3 ratkaisuyritystä nyt lopulta sitten tuli, niin kuin yleensä näissä otteluissa jännästi tulee, niin tämä vatsi, minkä aikaa tämä sai, sen 13 minuuttia suurin piirtein, niin se teki tästä aika rikkonaisen, ja oikeastaan missään vaiheessa tämä ottelu ei päässyt oikein niin kunnolla siihen lentoonsa. Myöskin ottelun lopetus tuli niin sanotusti niin puun takaa, että sellaista kunnon lopputaistelua me ei oikeastaan missään vaiheessa ehditty näkemään. Ja se lopetus edelleenkin enteilee sitä, että tämä feudi vielä jatkuisi, vaikka tuntuu, että tämä on jo ikuisuuden kestänyt. Niin mä en tykännyt tämän ottelun puukkauksellisesta puolesta. Ne välifallit siellä 1-0 ja 1-1 oli ihan järkeviä, vaikkakin sellaisia vähän niin kuin varmistetulla tavalla puukattuja. Mutta mä en tykännyt ottelun puukkauksesta. Painellisesti tähän oli taas erittäin hyvä antia, niin kuin aina Chris Jericho ja Chris Benoitin otteluissa. Mutta puukkauksellisesti tämä oli mun mielestä heikko, ja se teki tästä ottelusta hieman rikkonaisen. En mä tiedä, siis ei tälle ei voi 4 tähteä antaa, mutta kyllä tämä nyt selvästi paras ottelu tähän mennessä oli. 3,5 tähteä pystyn antamaan tälle ottelulle. Harmittavasti vaan jälleen kerran ei tämän otteluparin kohdalla nähty sitä räjäytystä omasta mielestäni. Se jäi jälleen sinne tykin suuhun. Toivottavasti jos vielä joskus nämä miehet kohtaavat, niin silloin nähtäisi se totaalinen huippuottelu. No, tämän jälkeen sitten nähtiin se huippuottelu, ja mistä varmaan tämä SummerSlami jää ihmisten huulille. First ever Tables, Ladders and Chairs match, ja WWE Tag Team Championshipit olivat niin kuin ottelun panoksena. Edge ja Christian on pitkän aikaa koko kevään oikeastaan pitäneet mestaruusvoita pientä hetkeä lukuun ottamatta. On tullut 5 Second Post mukahan, ja sitten nykyään on myöskin tullut concerto
iskuu mukaan heidän tavaraliikkeihinsä. Ja nyt oikeastaan tähän kulminoituu se, mitä tapahtui WrestleManiassa, niin nyt tultiin jälleen SummerSlamiin ja nämä kolme joukkuetta, Edge ja Christian Hardit ja Dudley Boysit olivat laitettu nyt ensimmäiseen Tables, Ladders and Chairs otteluun. Ja voi pojat, minkälainen ottelu se on. Mun mielestä tästä ottelusta ei oikeastaan voi sanoa oikeastaan mitään muuta, että aivan uskomatonta tykitystä. Siis sellaista tykitystä, sellaista hardcore-meininkiä, että herranjumala. Roppaa laitettiin likoon joka suunnasta. Nähtiin erittäin valtavia tiputuksia tikapulta pöytien läpi, että siellä puppareille niitä erittäin korkeilta tikapuilta kehän ulkopuolelle monen pöydän lävitse. Samalla lailla Matt Hardia ja siellä pistettiin kaikkia mahdollista hajalle. Siis, en mä tiedä, siis vaikka tää vartin vain kesti, niin tää oli kyllä siis, tää oli aivan siis käsin kosketeltava tunnelma. Siis, tää oli niinku, ei tällaista nähdä enää nykypäivän WWE:ssä. Ennen kuin sille tehdään joku rohkea linjanmuutos. Mutta siis aivan uskomatonta menoa. Siellä myöskin Hardien manageri Lita otti vastaan todella rajun spearin kehän ulkopuolelle Edgen toimesta. Se oli todella rajun näköinen. Ja en mä tiedä, siis tää oli kyllä niinku... Monet ei anna tälle 5 tähteä, niin jättää 4.5, mutta kun mä mietin sitä, että minkä vitsin takia siitä ei anneta sitä 5 tähteä, johtuuko siitä, että ei oo... Painin puolelta tuo se ei oo niin paljon, mutta mun mielestä tää ei enää edes kaivannut sitä. Tää oli niin täyttä ilotulitusta, mitä tää ottelumuoto voi olla, niin... Meikälän antaa... 2000 vuoden toisen kerran täydet 5 tähteä. Yhdelle ottelulle. Tai niinku ottelulle. Se tarkoittaa sitä, että tämä ottelu on mielestäni sellainen ottelu, klassikkokamaa, joka on oikeastaan siis nousee... sinne harvojen valittujen joukkoon. Mä en pysty tästä nipistämään sitä puolikasta pois, vaikka monet sitä olisi tehnyt. Tää on mun mielestä vaan nyt kun on siihen mahdollisuus se antaa, ja kun tästä niin hyvä fiilis jäi, niin pakko se on se antaa se 5 tähteä. En mä siis tuosta ottelusta niin mitä kaikkea rajua siellä tapahtui, niin sen voitte vaan katsoa itse. Se on aivan loistavaa mättö. En mä muuta voi sanoa. Jos on mennyt ohitse, niin nyt ehdottomasti katsokaa se. Näin. Ja kun päästiin tänne vuoren huipulle, nähtiin nyt aivan loistava, siis aivan mahtava ottelu tähän kohtaan, niin voi vitu vittu. Arvakkaa vaan, mikä sitten tän jälkeen tuli ja minkä takia mä vihasin tätä niin koko hetkeä. Jumalauta, kuinka monennen kerran The Cat ja Teri ottavat yhteen minun projektini aikana. Voi jumalauta, mä jo luulin, että näistä pääsee eroon, mutta nehän on vissiin koko siis tässä Versemaniasta tähän mennessä siis koko ajan taistellut keskenänsä ja jumalauta. Stinkface matchi. Stinkface-matsi. En yhtään ihmettä, että naisten divari oli niin ulalla kuin vain voi olla 2000-luvun alussa, kun se pistettiin niin lekkeriksi kuin olla ja voi. En mä tiedä, siis tällä ei voi löydä muuta kuin vaan kirosanoja, ihmetystä ja täyttää myötä häpeää. Ei tota, vaikka diivat on hieno asia ja niiden pitäisi, mutta kun... Tähän aikaan niitä käytettiin painin puolella ihan väärin. Onneksi sinne on Lita ja Tristratus hommattu ja saadaan pikkuhiljaa naisten divaria parempaan suuntaan, mutta jumalauta. Silti tänne pitää tunkea tällaista sontaa. Eikä selitykseksi käy se, että äsken nähtiin aivan huippuhyvä tykitys, niin sitten siihen perään pitää antaa tällainen paskaläjä. Mä tiedän, sanon kun mä ottelusta jotain, sehän oli kaamea. Ei siinä kyllä mitään niin kuin oikeastaan järkeä ollut. Jos mä olisin oikein hyvällä tuulella tätä ottelua kohtaan, mä voisin jopa puoliskan tähden antaa, mutta kun en minä tälle pysty antamaan. Tää oli jotakin taas sellaista, että ei tällaista viittisi kattella. Kyllä tää on 0 tähteä dutti, tää on niin täysin dutti kuin olla ja voi.
Mä en ymmärrä, nyt tässä nyt meni siis tähän otteluun, me pistettiin no aikaa joku 3-4 minuuttia. Tätäkin oltaisiin voitu nipistää tämän kokonaan pois ja siirtää se vaikka tuolle Benua Jerikolle. Siitä oltaisiin voitu saada paljon parempi matsi vielä sen avulla. Hyi! Todellakin hyi. Ja ei tää nyt kovin hyvänä sitten jatkunut kyllä tän jälkeenkään. Mä tultiin todella rajusti sieltä korkealta alas tän jälkeen. Kane vastaan Undertaker. Mikä on siis tuohon aikahan varmasti erittäin, erittäin kuuma ottelupari, koska veljekset on keskenänsä. Mutta kun tähän kohtaan tämä feurin aloitus vaan johtuu siitä, että Kaneva on vaan monsteri ja hän tekee mitä lystää. Tällä lailla selitettiin Kanen kääntyminen omaa veljensä Undertakerin vastaan, niin ei. Ei. Ei tässä niinku ollut taas niinku mun mielestä mitään järkeä. Sen takia oli hyvin epäilevänä tätä ottelua kohtaan, ja kyllähän tämä olisi, siis tähän ei virallisesti edes ottelu ollut. Tämä puukattiin ihan erilaisena, tämä puukattiin täysin tällaisena tuhoamisena tai sellaisella, niin kuin, että vaan braulattiin ja heitettiin teräspörteillä ja sun muita. Ei tätä niin kuin otteluksi voi oikeastaan kutsua, mikä on toisaalta hyvä. Mutta kyllä mua siis ottaa päähän, että tässä kohtaa mun mielestä ei olisi kannattanut uudestaan tätä feudia lämmitellä, vaikka se niin kuin tavallaan kesken on jäänyt siellä omassa menneisyydessä. Se ei vaan sopinut tähän kohtaan. Nyt oli kuitenkin se, mikä tästä ottelusta varmaan jää mieleen, että ensimmäistä kertaa koskaan Kanen maski revittiin hänen päästä irti, ja se mikä jäi niin kuin ehkä tämän ottelun niin kuin huippukohdaksi. Mutta kyllähän tää nyt oli tää pettymys. Mä en nyt oikein tiedä, miten tähän se reagoisi. 2 tähteä plussa päälle. Tää oli kyllä harmillista. Todella harmillista. Tuhon veljekset vielä käytettiin kyllä aika pahasti väärin tähän aikaan. En tiedä sitten, oliko mitään niiden oma ehdotus tai jotain, mutta kuitenkin. No, siitä sitten illan main eventtiin, ja oikeastaan tää onkin jännä. Tää on triple threatti WWE Championshipista, The Rock mestarina, Triple H ja Kurt Angle haastajana, mutta kun oikeastaan The Rockin status tässä ottelussa ei ole mitään muuta kuin olla vaan mestarina. Tämän ottelun keskipisteen oli Kurt Anglen ja Triple H:n hurja riita ja kolmiodraama Stephanie McMahonin kanssa. The Rock oli tässä oikeastaan täysin ulkopuolisena, joka vaan puolusti nyt mestaruutta. Mikä toisaalta mua vähän harmittaa, että tää niinku tavallaan se koko tuo WWE:n isoin mestaruus ei ollut nyt tällä hetkellä niinku se kulmakivi, mihinkä nojattiin, vaan kun nojattiin tähän HHH:n ja Kurt Anglen ja Stephanie McMahonin kolmiodraamaan. Stephanie ja Kurt Angle on ystävystynyt siitä ei Triple H todellakaan tykännyt. Ottelun promovideo kertoo hyvin paljon tästä tapahtumasta, mitä tässä on tapahtunut. Se kannattaa katsoa, siinä on aika hyvin tiivistetty, mitä kaikkea tässä veurin aikana on tapahtunut. Ja kyllähän tähän Kurt Angle ja Triple H:n väliseen kitkahan niin tämä koko ottelun alku varsinkin sisältyy. Eihän ottelu päässyt edes alkuunkaan kuin 5 minuuttia. Angle ja HHH siellä taistelivat keskenään, se braavasi, siellä lenti miestä, mätkittiin miestä. Siellä tapahtui kaikenlaista ja kaikki päättyi erittäin brutaaliin pöytäspottiin, jossa pöytä teki tästä erittäin vaarallisen näköinen. Pöytä hajosi nimittäin liian aikaisin ennen pedigriitä, jonka takia Angle ei oikeastaan ehtinyt vastaanottamaan pedigreetä millään tavalla. Se oli todella vaarallisen näköinen ja onneksi siinä ei käynyt kummimpaa. Tarkoituksena varmasti oli Angle tästä, ihan vaikka se olisi ei olisi pöytä mennytkään tuolla potsattuna rikki, vaan ihan niin kuin miten sen oli alun perin kuullut, niin se todennäköisesti Angle olisi pitänyt siinäkin vaiheessa, olisi laitettu sinne takahuoneen puolelle odottelemahan. Sitten tämä ottelun alkuun, sitten kun ottelu pääsi alkuun, niin tätä oikeastaan taisteli The Rock ja Triple H sellaisen vartin verran suurin piirtein.
jos sitäkään, joku sellainen vähän päälle 10 minuuttia keskenään tätä mestaruusottelua. Hyvin intensiivistä painia, hyvää painia, sellaista mitä painin kuuluikin olla, sellaista entertainment brawlia. Ja sitten siihen lisämausteeksi sitten Angle teki paluunsa sieltä ja Stephanie McMahonin hurjan boostin avulla ja näin saatiin loppuun vielä oikein jännittävät vaiheet. Paitsi että ne olivat pikkuisen sekavat, mutta veikkaan, että live-yleisö kyllä oli aivan pähkinöissä, mitä siellä koko ajan tapahtui kehässä. Ruudun välityksellä siitä jäi hieman sekava kuva. Mutta siellä tosiaan sitten Triple H yritti Anglea niitata täyslaidallisella oikealla nyrkillänsä ja sehän sitten osattikin suoraan Stephanie McMahonia naamaan ja Triple H:n vaimo tipahti kanveesiin. Sitten seuraavaksi Angle pisti Triple H:n sledgehammerillä hohohon maahan. Täysin auto, siinä vaiheessa Triple H näki tähtiä ja sitten tuli The Rock ja pisti Anglen pois ja keräli bonarit sieltä ja pisti kansan kyynär päälle. Ja näin The Rock säilytti mestaruutensa. Mutta niin kuin sanoin, tämän ottelun niin kuin tämä fokus oli totaalisesti Triple H ja Kurt Anglen keskinäisen riidan välissä. Joten tuo itse mestaruus oli pikkuisen niin kuin sivuseikkana. Ottelu oli siis, tässä oli mun mielestä tuo pikkuisen liian ylipuukattu lopetus, mitä nyt ollaan käytetty aika paljon näissä WWE-mestaruusotteluissa nyt tänä vuoden aikana. Nyt se rupeaa pikkuhiljaa menemään niin pikkusen mauttomaksi, mutta tääkin nyt ihan hyvin onnistui, vaikka pikkusen sitä sekavuutta oli. En lähde rokottamaan liikaa arvosanaa kuitenkaan. Mä annan tälle 4 tähteä. Tämä oli mun mielestä oikein mukava main eventti tapahtumalla. Varmasti yleisö lähti tyytyväisenä pois ja ehdottomasti mitä sitten kun Rocky mestaruuden voitti, niin Anglena kaappasi Stephanie McMahonin syliinsä ja vei Taju Kankala olleen Triple H:n vaimon turvahan sieltä kehästä pahan miehensä luolta ja näin saatiin erittäin jännittävät ja kutkuttavat loppukuvat ja jatkot sitten tulevalle jatkuvalle juonikolle Triple H ja Kurt Anglen välille. Ja näin SummerSlam feidautui pois ruudusta. Kokonaisuudessaan SummerSlam on sellainen, miten sen sanois, vähän mua ärsyttää se, että kun aloitus lähti sillä lailla liikkeelle, että mentiin vähän niinku diesel-vauhdilla pitkälti yli puoliväliin ja sitten vasta saatiin niinku isompaa vaihdetta silmään. Nähtiin erittäin hurja TLC ja tämän jälkeen sitten saatiin moottorin öljyvika ja sitä korjattiin varikolla parinkin ottelun ajan ja sitten vasta saatiin main eventtiin se kuntoon, niin tasapaksu, ihan kiva alku, muutama erittäin huippuhetki. Varsinkin TLC, sen vielä haluan sanoa, että jokainen kannattaa sen katsoa. Se on yksi ehdottomasti sellainen ottelu, joka jokainen pitäisi nähdä. Myös main eventti on sellainen kanssa, joka kannattaa tsekata. Tää on vähän mun arvosteluasteikossa. Tää olisi joko, jos mä olisin oikein nice, niin mä antaisin tälle sen heikon hyvän merkin sinne, mutta kun. Kyllä tää silti OK puolelle jää, vaikka siellä olisikin yksi 5 tähden ottelu ja yksi 4 tähden ottelu, mutta kun kokonaiskuvassa tää meni niin pahasti tuo alku hitaamman puoleisesti eteenpäin eikä päästy niinku vauhtiin, se oli sellaista ihan kivaa, mukavaa, mutta kun kuitenkin tää on se kesän kovin tapahtuma, niin haluaisin, että se alakortti olisi onnistunut niinku hieman paremmin niinku sieltä keskitasoltaan. Se on erittäin vahva OK PPV tää SummerSlam 2000, jossa on kyllä mukana myöskin sitten sellaisia hetkiä, jotka ehdottomasti kannattaa katsoa, eikä tämä todellakaan mikään floppi ollut. Tää OK PPV on myöskin niinku, ne on yleensä ihan hyviä, sellaisia PPV:tä, joita kannattaa tsekkailla. Näin ollaan saatu nostalgiakatsaus päätökseen. Minä olin The Gritski ja minut löytää Twitteristä descriptionissa on sinne linkki. Myöskin minä olen Twitchissä, siellä striimailen pari kertaa viikossa. Ensi viikon lauantaina 15.2.
meikäläisellä on Twitchissä, Twitch-kanavalla on yli 50 seuraajaa, niin minulla on 50 seuraajan special streami tiedossa. Tulkaa sinne tsekkailemaan ensi viikon lauantaina, mitä siellä on, luulkaa moikkaamaan ja katselemaan, mitä siellä tapahtuu. Ensi viikon sunnuntaina 16.2. seuraava nostalgiakatsaus, tulkaa silloin myös mukaan. Tsekkaakaa myöskin, mitä tämä nykypäivän WWE:ssä tapahtuu. Road to WrestleMania on käynnissä tällä hetkellä ja ehdottomasti se on mielenkiintoinen monista eri näkökulmista johtuen, monista eri tapahtumista johtuen, kaikkien näiden painijoiden niin kuin on keskinäisten kinoja ja mitä kaikkea sieltä nyt löytyykään backstagelta. Että erikoinen Road to WrestleMania, mutta samalla myöskin mielenkiintoinen tälläkin hetkellä. Minä olin The Kritski, tämä oli nostalgiakatsaus SummerSlam 2000 ja kiitoksia oikein paljon kun olitte tätä katsomassa ja kuuntelemassa. Nähdään siis ensi viikolla. Morjesta Pohjanmaan tapaan ja oikein hyvää viikon aloitusta jokaiselle ja nähdään ensi viikolla. Tule siis katselemaan.